Merja Korpela, nyt on kahden arvokisakilpailun supervuosi edessä. Minkälaisin suunnitelmin sä lähdet tavoittelemaan sinne menestystä? No kyllä tosin ensimmäisenä tulee nämä Helsingin EM-kisat, mikä on kotikisa, mahtava kisa urheilijalle päästä kotikisoihin heittämään. Et tavoite on sinne tosin ensimmäinen tavoite ja sieltä sitten toivottavasti saisi matkalipun myös tuonne olympialaisiin. Niin onhan se ennen kokematon tilanne, että on kaksi arvokisaa samalle kesälle. Sä olit edellisissä EM-kisossa Barcelonassa 8. Millä osa-alueella sä näkisit, että vielä voisi parantaa, että sijoitus kohenisi vielä? No kyllähän siinä niin kuin pienillä asioilla saa isoja aikaiseksi, että saa vähän kaikkia vietyä eteenpäin. Että se mitä kropassa on, niin saisi siihen välineeseen, eli tekniikan ja nopeuden ja tämmöisen kautta sitten uskon, että siitä parempia tuloksia saa aikaiseksi. Mitä sulle henkilökohtaisesti merkitsee kotikisat Olympiastadionilla? No onhan se semmoinen, että ei moni urheilija pääse kokemaan niitä omia kisoja, että 2005 jäin kisoista pois, että mä en päässyt kisaamaan silloin ja se harmitti aika lailla ja se tunnelma, mikä siellä sitten katsomossa oli silloin MM-kisojen aikaan niin, ja mikä on Ruotsi-ottelussa aina, niin kyllä sitä odottaa ja haluaa, että pääsee sinne heittämään. Helsingin EM-kisat ne rakennetaan pääosin vapaaehtoistyön voimin. Miten sä näet, että kuinka suuri merkitys sillä on suomalaiselle urheilulle ylipäänsä vapaaehtoistyölle? No kyllähän vapaaehtoiset periaatteessa rakentaa sen kilpailun, että ilman niitä ei sitä kisaa pystyttäisi järjestämään, eikä me saataisi urheilijatkaan kokea sitä omaa tunnelmaa, mikä siellä stadikalla tulee olemaan, että kyllä se on arvokas apu. Onko sulla jotain omakohtaisia kokemuksia vapaaehtoistyöstä esimerkiksi omassa seurassa tai muuten? No joo, että oma seura Soinin Sisu on tosi pieni seura, missä periaatteessa mennään täysin vapaaehtoistyöllä ja sillä meillä päin puhutaan kökkätyöstä, että siellä tehdään kaikki vapaaehtoisesti ja niin kuin urheilu eteen, että ei siellä ole niinkään isoja järjestöjä, jotka rakentaa sitä, vaan se tehdään lasten vanhemmat ja seurahenkilöt. Nyt on EM-kotikisoihin vapaaehtoishaku alkanut. Minkälainen viesti sulla olisi urheilusta kiinnostuneille, jotka ehkä miettii, että pitäisikö lähteä sinne mukaan vai ei? No totta kai ilman muuta mukaan sinne, että te mahdollistatte sen kisan ja sen, että viestitätte sitä suomalaisuutta urheilijoille, koska kyllähän se, mitä työtä vapaaehtoiset siellä tekee, niin antaa sen kuvan ja mielikuvan siitä Suomesta ja koko kilpailutapahtumasta, että siinä pääsee urheilijoiden kanssa aika lähellekin toimimaan. Kyllähän tämä on sellainen ainutlaatuinen mahdollisuus kokea hienoja fiiliksiä hyvässä seurassa, isossa kansainvälisessä tapahtumassa. Ja motiivit voi olla tietysti monenlaisia. Lähteä siihen hyvään seuraan tai jopa kehittämään vähän ammattitaitoonsa, kielitaitoa. Näet kansainvälisiä vieraita, saat varmaan kansainvälisiä ystäviä ja koet ainutlaatuisen viikon Helsingissä. Ministeri Arhinmäki, voisi sanoa, että vapaaehtoistyö on suomalaisen urheilun yksi peruskiviä. Arvostetaanko sitä sun mielestä tarpeeksi? No itse asiassa se ei ole peruskiviä, vaan se on koko perusta, että ilman vapaaehtoistyötä meillä ei olisi urheilua. Siihen perustuu juniorivalmennus, se, että seurat pystyy järjestämään turnauksia, pelaa otteluita, isät, äidit, jotka kuljettaa, täyttää juomapulloja. Ja kyllä mä toivon ainakin, että itse ministerinä, mutta tuon se joka paikassa esille, että kun puhutaan aina huippu-urheilusta ja huippu-urheilun rahoituksesta, niin kuitenkin kaikkein oleellisinta on se, että mitä ruohonjuuritasolla tapahtuu. Kuinka tärkeänä näette arvokisojen järjestämisen Suomessa ylipäänsä? No kyllähän arvokisoilla suurtapahtumilla on monta merkitystä. Et tietysti se innostaa lajin ihmisiä aina, että sen jälkeen on uutta intoa siihen vapaaehtoistyöhön siellä seuratasolla. Toisaalta se tuo, kun me ollaan aika onnistuneita järjestäjiä oltu ja me ollaan pystynyt käyttämään hyväkseen, että miksi me ollaan oltu niin hyviä, niin varmaan sen takia, että on paljon vapaaehtoisia tekemässä sitä työtä, jotka on täydellä sydämellä sitoutuneet, se antaa hyvää kuvaa Suomesta. Ja kolmanneksi, silloin oikeasti taloudellinen merkitys myös, että se tuo lisää kansantalouteen kisojen järjestäminen. Minkälaista tapahtumaa
odotatte kotikisoilta ensi kesänä EM-kisoilta? Ainakin mä toivon, että sää on parempi kuin edellisissä yleisurheilusuurkisoissa eli MM-kilpailuissa. Mä odotan, että siellä on aika hyvä tunnelma ja kun tiedetään, että olympialaiset on niiden jälkeen, että se on viimeinen valmistava kilpailu olympialaisiin, niin paljon Euroopan huippunimiä ja huikeita suorituksia, jotka viimeisen kerran tosissaan kilpailee ne olympialaisiin. Aiotteko olla itse siellä paikan päällä jännäämässä suomalaisten menestystä? No kyllä varmaan. Siinähän on yhtä aikaa käynnissä myös toinen aika merkittävä kisa, eli jalkapallon EM-kilpailut. Että katsotaan, miten saadaan 2 EM-kisat yhteensovitettua, mutta totta kai se kuuluu ministerin olla paikalla silloin, kun Suomessa on suuria tapahtumia, silloin kun suomalaiset urheilijat on mukaan suurissa tapahtumissa. Uskotko, että suomalaiset urheilijat palaa mitalikantaan kotikisoissa? No, nämä on enemmän toivon kuin uskon asioita, mutta kyllä kotikisat on aina siivittänyt suomalaisia urheilijoita niin kovempiin suorituksiin. Alkaen vuoden 2003 MM-kisasta Tiina Lillakin MM-kullasta. Mä oon itse asiassa ollut paikan päällä, näin mulla on kerrottu, mutta mulla on itselläni muistikuvaa siitä. Nyt on alkanut vapaaehtoistyöntekijöiden haku tuonne koti-EM-kisoihin. Olisiko sulla jonkunlainen viesti heille, jotka ehkä miettii, että lähteäkö mukaan vai ei? Mä oon tehnyt hyvin paljon vapaaehtoistyötä seuratasoa, erityisesti Helsinki Cupissa, maailman 3. suurimmassa Fudiksen junnuturnauksessa. Kyllä se niin kuin yhteishenki, joka siellä on, ja uusien ihmisten tapaaminen, uusien asioiden oppiminen, niin se on sellainen, että jos ei ole lomasuunnitelmat vielä löyty lukkoon, niin sieltä kyllä voi saada sellaisia kokemuksia, jotka kantaa aika pitkälle elämässä.